Missä Syväsellä ortodoksikirkko? No siellä Rajakadulla. Meillä onkin jo. Se vanha. Mä kuvaan Ossukkaan myös nyt. Vanhan ei kun ei vanha. Ei se vanha lääni ole. Vanha ton se kunnottelu vasta. Leikkikää, leikkikää, leikkikää. Sitä edes siinä on se lestautelasi. Se on otetaan. Onpas keväisiä vaatteita tässä lehdessä. Joku ortodoksi saa puhua. No se pappi saa puhua. Ringo jäi makaamaan yksin maahan. Rupsukka oli jättänyt hänet. Vai oliko sittenkään?